Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Taas ollaan sorvin ääressä. Niin ollaan. Ketäs tää työstettävä kappale on tässä, veli? Onko se seitsemästä veljeksestä vai kuka Eero saa? Kuulemma se liukasluokka, joo. Eero Manninen. Joo. Mulla on Pekka Manninen niminen kaveri Kouvolassa. Terveisiä vaan, entinen autokauppias. No niin. Tai nykyinenkin. Okei. Okay. No. No niin, tervetuloa sieltä. Kiitos. Salon seudulta. Ei, Salon. Karkkilassa vai? Niin, Karkkilasta tullut. Lohjalta kotosi alun perin. Okay. Joo. Lohja lojo. Mm. Tuossa vähän juteltiin alussa, niin sä oot tuhlaaja poika. Joo, näin on. Aika paljon noita maailmalla pyörii niitä. Että. Minkä sikäinen sä oot? Millä vuonna sä oot syntynyt? 84. 84? Hetkinen, Los Angelesin olympialaiset oli. Joo, Arto Härkönen toi kultaa, terveisiä vaan Artsille. Itäblokki poiko toi silloin. Joo, mutta ei sekään. Joni Nyman sai pronssia nyrkkiöltä, kun Itäblokki poiko toi silti. No molemmat uskos, Joni ja Arto. Kannattaa olla huippu-urheilija, eikö niin? Joo, joo. Ja sitten antaa elämä vielä Jeesukselle ja kunnia Jumalalle. Okei, ei mitään. Miten se nuorena sä olit uskossa ja sun isä oli uskossa ja elämä hymyili, tai piti ainakin hymyillä, mutta kaikki ei mennytkään sitten ihan niin kuin piti. Kerro jotain sieltä nuoruudesta. Joo, no siis elämä hymyili varmaan jossain vaiheessa, mutta kyllä niin kuin se vähän huonommat kortit sille lähtökohtaisesti oli jaettu, että mä olin siinä 5 vanha, kun isä ja äiti eros. Äiti oli silloin jo päihteiden käyttäjä ja lähti omille maille, ja isä vähän hajosi siitä erosta, niin jouduttiin hetkeksi vielä lastenkotiin pikkuveljen kanssa siinä. Okay. Ei ollut isä silloin vielä uskossa, että mä olin noin siinä 6 vanha, täytin 6 siellä lastenkodissa, ja oltiin siellä vaan joitain kuukausia, ja pari vuotta siitä eteenpäin isä tuli sitten uskoon. Ja sehän oli suuri siunaus elämä, kyllä sen huomasi, niin kuin ilmapiiri muuttui kotona turvalliseksi ja hyväksi, ja isä alkoi meitä viemään lasten leireille ja muualle, ja niin kuin 10 vanhana mä oon jo halunnut käydä kasteella ja tullut sillä tavalla uskoa. Muistan sen, että niin kuin, en muista sellaista ajatusta että omassa mielessäni, että olisin osannut ajatella, että ei ole olemassa Jumalaa. Niin kuin se on mulle mielenkiintoinen, se on jännä ajatus, mulla mä oon aina miettinyt, että miltä tuntuu ajatella. Niin. Mutta joo. Kuitenkin siinä sitten vuodet vieri silleen, että 17 ikäiseen mennessä niin ei ollut jotenkin niin kuin se usko sitten. Siellä niin kuin uskoin asiat todeksi, mutta siinä kohtaa lähdettiin aika lujaa toiseen suuntaan niin ja tuli päihteet sitten kuvioihin. Ja maailman asiat rupesi kiinnostaa. Joo. Pääsitkö sitten ravintola-elämää käsiksi, kun olit täysin ikäinen ja näin? No. Oliko se alkoholi se päihde vai mikä? Ei. Kyllä alkoholi oli aina mukana kanssa ihan yhtä lailla, mutta kyllä se niin kuin meni aika nopeasti. 17-vuotiaana niin kuin löysin kannabiksen, tykästyin siihen aika kovasti ja sitten amfetamiinin siihen sama ja niin kuin suoraan sanoen rakastuin siihen päihteeseen. Niin monelle käy. Niin. Se on vaarallista, se rakastuminen. Tässä on 2, jotka alkaa rakastunut amfetamiin. Joo. Ei se ole, se Jeesus purkaa sen rakkauden sitten. Joo. Niin, kyllä, Tolonen oli myös yksi, joka rakastui. Niin, ja se on amfetamiini. Mm. Niin kuin Andykin sanoi, että se on mäntäkon pohjassa, niin oloaan, kun olisi ihan aurinkorannalla, vaikka olisi loskakeli. Niin, näin se on. Kyllä. Se on totta, että asiat menee siihen. Mutta sulla lähti sitten lipsumaan se elämä. Joo, kovaa vauhtia, että oli paljon tietenkin haasteita siinä, niin kuin olin tuossa sitten jossain välissä päihdekuntoutuksessakin ja siellä sitten niin kuin käsiteltiin niitä asioita, niin tuli ilmi niin kuin sellainen tosiasia, että niin kuin mielenterveysongelmat ja päihteet kulkee lähestulkoon aina niin kuin käsi kädessä. Allekirjoitan. Joo, eli ne, no siis sanotaan, että ne päihteet ei niin kuin luonut, mun väite ainakin, mä tiedän, miten sitten sanotaan yleensä, mutta ei ne päihteet tuonut niitä mielenterveysongelmia,
vaan ne oli siellä olemassa jo, mutta nehän paheni tietenkin päihteiden mukaan. Että sä niin kuin alat lääkitse osittain se on se synti ja se nautinto, mitä sä haet, ja osittain se on sitä, että sä lääkitset jotain pahaa oloas. Mutta se ei, niin kuin, ei todellakaan auta. Se laukaisee vaan sitten ne. Joo. Mullahan oli kans, mulla on kahden suuntainen mieli, kun mä oon monesti sanon, niin se ensimmäinen psykoosi tuli just nimenomaan huumausaineen takia. Kyllä. Joo, ja kyllä. Piri sitten pahentaa, teki mitä hyvänsä, niin 1000 kertoimella voi laittaa. Joo. Oli suru tai ilo. Ali, silloin kun me vedettiin, niin se oli niin kuin normaalia amfetamiinia ja semmoista. Joo. Mutta nykyään, kun se on niin kuin satoja kertaa se synteettinen vahvempi. Mä oon kuullut kanssa. Niin onneksi päästiin pois siitä laivasta. Niin. Joo. Joo. Kerkesit sä mitä rötöksien kanssa tekemisiin? Oliko sun väkivalta juttuu tai minkä lailla sä touhusit sit siellä? No, miten se, oli tietenkin jonkun verran. En mä niinku mikään, mä en ollut ammattirikollinen niin sanotusti. Mä niinku harrastelin kaikkea. Kaikkea pahuutta. Tuossa on vierestä. Linnaa yhtään kertaa. En joutunut. No. Sä olit se vähän niin kuin tsiikki, että käsirysyjä oli aina silloin. No, periaatteessa mulle väkivalta ei ollut se niin kuin sellainen ensisijainen juttu. Vaikka sä oot isokokoinen kaveri. Tsiikkato kertoi kerran lehdessä, kun se oli gangsta-räppäri, että käsirysyjä oli melkein joka viikonloppu. Joo, okay. mä yleensä tykkäsin niin kuin vältellä aika pitkälle niitä, mutta sitten oli sellaisia tilanteita, missä joskus vaikka kännipäissä, mä muistan yhdenkin kaverin kanssa Lohjalla silleen, että nyt mennään etsiä jostain myllyä. Että niinku oikein etittiin sitä niinku just baarilla jälkeen jostain aamuyöllä. Pohjanmaalla on tuulimyllyjä paljon. Joo. Niin ei me saatu, me oltiin kuin hyönät siinä yhden porukan ympäri silleen, niin kun mä naurattin sen, kun ei kukaan lähtenyt. Niin sä et saanut mitään kyteemään. Mutta kyllä niitä oli siellä sitten, mä oman pikkuveljenkin niin pistin tosi pahaan kuntoon. Ja se niin kuin oli niin kuin hirvittävin kokemus itselle. Niin kuin ihan sairaalakuntoon, se oli se kauhea tilanne. Se oli silloin, kun me oltiin siinä 18, niin kuin, se on mun 3 vuotta nuorempi. Ja kun mä siitä sitten lähdin menemään, ja mä seuraavat niin kuin 3 yöt näin painajaisin, että mä oon niin kuin tappanut se oman veljen, ja se oli tosi lähelläkin. Että kamapäissä, kun teit sen? Kännipäissäni. Kiljua vetelin kuin mikäkin sankari siitä ennen siinä. Ja siis se oli sitä aikaa kuvitelkaa, kun Fight Club-leffa oli, kato. Niin, joo, niin. Kun se olisi leffossa, ei satu mitään vaikka lyö. Niin. Kaikki tykkäs leikkiä sitä. Siis siellä kaveriporka, ihan mäiski toisiaan päähän. Se oli se, missä oli Brad Pitt. Joo. Mutta kukaan niinku suostunut ottaa mua vastaan haastaa. Kaikki mun kaveriporkassa oli vähän pienempi, niin mua niinku vähän pännisesi. Eri kiljukännit ja meni. Olisi pitänyt rikokirja mennä haastamaan. Niin. Varmaan, joo. Kyllä. Mites sä et sitten paljon siinä hengellisiä asioita miettinyt, kun vauhti oli kova ja kilju oli. Eli lapsenusko vaihtui sitten maailman meininkiin. Niin. Ei siis harvoin, vaan usein käy niin. Joo. Ei sinä aikana, ei. Mulla oli siinä, kun isä oli uskossa kaiken sen aikaa. Eli hän rukoili sun puolesta. Varmasti, ja seurakunnassakin rukoiltiin. Ja sitten kummitäti oli sellainen, joka niin kuin oikein tuputti välillä. Mä oikein hermostuin sille välillä. Et nyt et rupea siitä. Mä tiedän, että Jeesus ei nyt auta tässä tilanteessa. Älä. Ja. Ja, mutta tiedäthän sä itsekin, että ei ole mitään semmoista tilannetta, missä Jeesus ei voisi auttaa. Totta kai, todellakin. Niin, ei niin, todellakaan niin, ole olemassakaan niin. Sellaista. Sitä vaan änkkää vastaan, kun ei ymmärrä. Juu, sydän on pimentynyt siinä hetkessä. Ei ollut valmis ottaa. Nyt jälkikäteen on kiitollinen, että sirkku aina siellä. Totta kai. Se oli niin kuin yksi sellainen Jumalan uskollinen siellä. Oliko sulla muita, että tuliko tuo ihmisiä kohtaamaan sanoa sua, että mitä sä tuhlaa poika täällä pyörit? No mä muistan, kun mä näin tuttuja, niin kuin vaikka tuolla Lohjan kaduilla tai jossain, niin kuin, jotka oli siellä niin kuin evankeliumassa ja todistelemassa ihmisille, niin, tai tuttuja, tai sitten jos oli mitä tahansa uskovaista porukkaa, niin mä yleensä torjuin niin kuin siinä vaiheessa, että mulle ei tarvitse oikeastaan, mä tiedän nämä jutut kyllä. Mutta se oli jännä, mä kuitenkin siellä ollessani, niin mä sanoin, että mä tiedän nämä jutut, mä uskon ne todeksikin, mutta mä en vaan elä niiden mukaan. Mulla oli sellainen erikoinen, niin kuin, että mä en niin kuin, en niin kuin valehdellut itselle onneksi siellä, että taisi olla. Olet rehellinen itsellesi. Joo. Mutta toi on hyvä asia, mutta ei kuitenkaan kolahtanut sitten. Että ei silloin, ei, se ei vaan niin kuin, siinä on joku sellainen ihmeellinen.
Mutta ajattelin, että Herran varjelliset kuitenkin, että kuollut syntiis. Kyllä, aamen. Niin, se on se pahakka. No mites, tuliko semmoisia hetkiä, että ei hyvää päivää täytyy lopettaa ja lähteä pois näistä kuvioista? Miten se lähti se valo syttyä sinne päähän ja sydämeen? Niin vaan onko se syttynyt? Kyllä, kyllä se on niin kuin ollut silleen, että Raamattu sanoi, että synti tuo lyhytaikaista nautintoa. Ja se Moosekseessa se sanoi. Mooses sanoi. Joo, joo. Hän ei ottanut lyhytaikaista nautintoa. Joo, kyllä, kyllä. Noin 40 vuotta erämaassa. Ai. Niin. Niin kyllä niin kuin se päihde-elämä, niin kuin se, kyllä ne nyt aluksi tuo sitä nautintoa siinä. Ja itselläkin niin kuin pitkään sitä oli tyytyväisenä niissä omissa synneissään siellä. Mutta kyllä se alkaa niin kuin näyttää sit todellisia kasvojaan siinä aika niin kuin jossain vaiheessa silleen, että alkaa tulla se olo, että ei tämä olekaan enää niin kivaa. Ja sitten siinä vaiheessa tajuu sen, että voisi yrittää jotain muuta, niin et hetkinen, eihän mä oon selvinpäin, niin mulla on ihan hirveä olo. Sitten on silleen, että mitäs tässä nyt tehdään, että sä oot jo niin pitkällä syvällä siellä, että kyllä tuli kuule monta kertaa siinä vuosien varrella alkoi tulee se, että mä haluan tästä irti. Ja varmaan yrityksiä oli niin paljon, että ei pysty laskemaan eikä muistaa, että kyllä sieltä ruvettiin haluamaan ja yrittää pois niin kuin siinä vuosien varrella. Yritätkö mitään virallista kautta, että jotain päihdekatkoa tai kuntoutusta tai tämmöistä? Joo, 2007 Jumala jotenkin kosketti mua erikoisella tavalla silloin. Mä olin itiksessä, mä luin Raamattua semmoista Luukan evankeliumia Studies Langiksi skrivattuna. Niin. Se oli hassun kuulosta niin niin. Tällä niin oma korvaa, mutta sitä oli kiva lukea silleen, mutta se niin kuin Jumala ei ole kauhean rajattu. et mä luin siellä, mä tulin siihen ristiinnaulitsemisessa kohtaan, niin tiedätkö, mä murruin siellä keskelle Itäkeskuksen, niin kuin sitä ostoskeskuksen siellä penkillä. Rupesi kato itkettää. Mä olin, että mitä vitsiä, että ja menin pihalle siitä niin kuin tupakalle. Mulla oli kaverit siinä ja varmaan pyyhkin kyyneleitä ja en ruvennut silleen siinä kertomaan mitään, että tässä nyt Raamattu alkoi koskettaa näin. Mut aika nopeasti siitä meni sitten eteenpäin niin, että mä sitten hakeuduin päihdekuntoutukseen. Menin 9 kuukaudeksi Virkkalaan sellaisen sanaskotiin, hengelliseen päihdekuntoutukseen. Ja onko se siellä Lohjan lähellä jossain? Joo, se on Lohjan Virkkalas, joo. Onko se nykyään Siuntiossa? Tunnetko sä Heinosen Jania? Hän tunnen. Päin. Joo. Tunnen, joo. Jani on mun linnakavereita ja nykyään uskonveli. Joo, aamen, joo, kyllä. Se on tuolla sanaskodilla. Joo, niin. On, me varmaan sanaskodille ehkä tutustuttiinkin Janin kanssa mahdollisesti. Ja siellä sitten naksahti. Joo, siis mä olin seurakunnan yhteydessä silloin vuoden ja 9 kuukautta siellä. Ja siellä oli Jumalan suunnitelma ja se oli sellainen hoitoaika mulle. Että mä oikein koin, että niinku rakkautta, niinku sellaista puuttuvaa rakkautta tuli niinku se uskovainen henkilökunta ja kaikki sen seurakunnan kautta ja näin. Mutta ikävä kyllä siitä vielä lähti sellainen niinku 3,5 vuoden uusi kierros tonne. Mikä siinäkin taas sen teki? Miten se? Lähditkö yksi ilta siellä penemään vai? Mulla on, niin kuin mä oon sitä miettinyt, mutta yksi sellainen, minkä mä vaan ajattelin, että mulla ei ollut koko sydän mukana jotenkin. Niin sä et ollut ihan niin. Mä en ollut ihan. Jotenkin mä en niin kuin salain. Jätit sen dealerin numeron vielä kädessä. Jätitkö? Jätitkö dealeri? Mä olin varmaan itse se dealeri, en mä tiedä. Mutta niin mä niin kuin muistan, mä sydämessä niin kuin ajattelin jotenkin, niin kuin, että mä en esimerkiksi, mä puolustelin, niin kuin, että kannabista jotain. Mä ajattelin jotain tällaisia ajatuksia. Niin, että lainsäädäntö on ihan tyhmää. Niin, että varmaan dameissa uskovaisesti polttelee. Sehän niin. Se voi olla niin. Mä en tiedä, ihan niin kuin naurettava ajatus nykypäivän, kun ajattelee. Mutta joku sellainen puolisydämisyys siinä oli, ja se vei sinne, ja tuntui, että se lähti vielä hirveämpään syöksykierteeseen. Joo, sellainen virallinen. 3,5 vuotta. Joo. Oli pitkä kierro. No, se on lyhennetty se aika, muuten ei yksikään selviä. Joo, niin. Joo. Oliko sulla mitään Raamatun paikkaa siihen hetkeen? Sait sä silloin mitään sanaa? Siis sanotaan siihen hetkeen, kun sitten sieltä sain nousta, niin itse asiassa joo, nyt kun kysyit, tulikin mieleen se. Jumala kyllä sitten ravisteli mua ihan kunnolla, että mä joudun kokemaan sellaiset niin kuin tapo mut yritettiin tappaa ja se laittoi niinku sen 2010 syksyllä ja se pisti mut sellaisiin niinku kuolemanpelkoihin ja muihin vakaviin ajatuksiin. Ja sä sait lihanuijasta päähän. Mä sain lihanuijasta päähän, jos sieltä tulee paljon verta tuolta kun tuonne, eihän sen tarvitse kuin pikkuhaava päähän. Niin joo, välillä ihan terää vaan. Joka jätkän pitäisi saada vähän nuijasta päähän. Joo, joo. Kyllä, mä oon saanut siitä, että
että mulle lyötiin niinku järkeä päähän suoraan sanoen. Että mä ei lyöty raamatulla päähän, ei vaan lyöty, ei lyöty. Mä oon oikeasti kiitollinen siitä. Joo. Voin sanoa sen ihan rehellisesti, täydestä sydämestä, että mä oon jopa kiitollinen siitä. Ihan totta. Siitäkö lähti prosessi sitten parempaan? Siitä tavallaan lähti prosessi, joo. No mutta tätä ei saa käyttää nyt käännytystyössä. Käännytystyössä. Tää ei ole evankelista, ne ei voi evankelistoille todellakaan. Niin. Joo, ei. Se, miten se lähti se, siitä? Kun alttarikutsu esittää, niin ketkä haluaa lihanujosta päästä, niin tulkoon tähän eteen. Joo. Huhhuh. Joo. Mut kerro, miten lähti siitä sitten? Se todellinen sitten, niin koko sydäminen seuraaminen. Joo. Se on erikoinen. Mä muistan, mulla oli sellainen pyyhä päässä, oli yhden baarin. Mä itse selvin päin silloin vielä siitä tilanteesta, kun se lihanuja homma tapahtui. Istuin siinä rätti päässä silleen, piteli sitä niin kuin haavaa ummessa ja odotteli poliiseja ja ambulansseja paikalla. Ja mä niin kuin mietin näin, että nyt mä en ainakaan voi mennä, tiedätkö, seurakuntaan. niin kuin, se ajatus oli tällainen, että jos mä nyt menen sinne, niin se on niin kuin koira menee häntä koipeen välissä. Että eihän se ole mikään hyvä todistus kenellekään. Mm. Tämmöinen niin kuin ajatus, mistä ihmeestä sellainen ajatus voi tulla tuohon tilanteeseen. Ja mä nielin sen koukkuinen päivinen, että ei, tästä mennään vaan omilla voimilla eteenpäin. Ja sen talven ympäri vedin kahta kauheammin kamaa. Aina kun mä vedin vauhtiin, mä menin semmoisiin pieniin piripsykooseihin. Mm. Ja aina kun mä poltin paukut, niin alkoi vaan ahdistaa ihan sairaasti. Siis ei mua ollut koskaan niin kuin ahdistanut ne kamat. Se oli mun mielestä sellainen, mä oon sanonut jälkeen, että se oli sellainen Jumalan niin kuin ihan ekstra armoteko mulle, että et multa otettiin pois siitä huumeesta se niin kuin, pakokeino. Ja joo, se voima. Ja nautinto. Nautinto otettiin pois siitä. Se oli ihan niin kuin, se oli käsittämätön juttu. Seuraavan keväänä vielä mä jouduin sitten kokea sellaisen, mä olin yhden kaverin luona istumassa, niin mulla oli aina kannoin kitaraa ja kaikki vihkoi mukaan kaikki. Mulla oli vihkopöydällä kitara vieressä ja tälleen, ja me kuunneltiin sellaista UG-räppäri, sellaista todella taidokasta räppäriä siinä. Ja sitten mä aloin kuuntelemaan, että mitä ihmettä, että tämä on todella niin kuin Jumalan pilkkaavaa sanotusta, mitä tässä on. Ja sellainen, siihen tuli joku niin kuin henkivalta, joku demonivoima siihen ilmatilaan. Siihen tuli sellainen kauhun ilmapiiri ja mä näin, että vihkoon tuli tyhjästä sellaista tekstiä, kaunista käsialaa. Mä muistan niitä sanoja niin kuin, ja lauseita, mitä siinä oli, mutta mä muistan vaan, että se niin kuin tulee pahuudesta ja mielessä meni niitä samoja. Ja siinä tapahtui monta asiaa, mä en tiedä kauan se kesti, se tuntui tosi pitkältä ja ajalta. Ja sen vaan voi sanoa, että se näkymätön voima, mikä siinä vaikutti, niin se oli mua niin kuin miljoona kertaa voimakkaampi. Mulla ei ollut mitään chanceja sitä vastaan siinä. Ja sitten mulla tuli sellainen niin kuin takaoikealta, ei tullut takavasemmalta, se tuli takaoikealta sellainen ajatus, että rukoile Jeesusta. Ja kun se tuli se ajatus mun mieleen, niin ensimmäinen mun niin kuin reaktio oli siihen, että ei. Mä yritän itse niin kuin vielä loppuun asti tässä. Niin kuin. Se oma ylpeys oli siinä vielä ensiksi läsnä. Mutta se alle sekunnin kesti, kun se murtui se oma ylpeys, koska mä tajusin, että ei mulla ole mitään chanssiä. Ulos siitä kämpästä lumihankkeen helmikuut 2011. Polville lumihankkeen ja kädet ristiin ja hiljaa, ääni oli hiljainen, että auta Jeesus. Mutta se tuli sydämen pohjasta ja mä niinku huusin sen ja tiedätkö, näin vaan se pahuus, mikä siinä oli, mikä ikinä oli demonivoima, niin se hävisi saman tien, kun Jeesuksen nimi tuli niinku mun huulilta siinä. Ja siinä mä tiedän, mä en tajunnut siinä hetkessä, että siinä tapahtui jotain tosi isoa, mutta niinku, siinä katkesi kahleet ja siteet mun sisäisessä maailmassa. Siinä Jumalan voima niinku ilmestyi mun kohdalla ja muutti ihan totaalisesti. Ja tuli tosissaan samalla niinku kevyt, se kauhu ja pelko ja ahdistus hävisi siinä. Samalla ihan kevyt olo tuli. Mä ihmettelin sitä, että sentään. Ja kaveri ei uskaltanut jättää, mutta mä en saanut jäädä siihen yhdessä, kun myöhemmin sanoi, että hän ajatteli, että sä yrität tappaa mut tunnissa. Mä olin kuulemma ihan niin kauhean niin kuin se ulkoinen olemuskin siinä tilanteessa jotenkin, että mä ajattelin, että mitä ihmettä. Ja siitä sai lähteä niin kuin eteenpäin niin, että Jumala on alkanut sitten tosiaan niin kuin nostaa ja muuttaa, että päässyt seurakuntaan ja saa palvella siellä ja on jäänyt päihteet pois. Ja se on maailman suurin voima. Oh. Se on käsittämätön voima. Oliko sinulle se raamatun paikka? Aina tässä D-ohjelmissa pitää olla vähän Jumalan sanaa. No mä lähdin siitä kävelemään mun serkkupojan luokse ja niin kuin siellä kerroin kauheasti sitä todistusta. Ja se raamatun paikka, mikä siinä nousi mieleen niin kuin, tai niinä aikoina, oli se, että Jeesus sanoi näin, että tulkaa minun luokseni kaikki niin kuin työn raskauttamat ja näin.
Ottakaa minun ikeni, joka on sovelias. Ottakaa minun ikeni, sillä se on sovelias, minun keveä. Kuormani on keveä. Joo. Ja jotenkin sen jälkeen mä oon saanut niin kuin katsoa aina sitä kautta, että hei, et, mä olen jotenkin siihen mennessä tai ehkä välisen jälkeenkin miettinyt, että tämä on liian vaikeaa mulle. Mutta toi Raamatun paikka niin kuin rohkaisee, että ei, että täytyy ottaa Jeesuksen niin kuin se kuorma ja Jees, niin se on, hänestä ottaa malli, että se on niin kuin sellainen oikea, minkä pystyy kantaa ja siihen sellainen, minkä alla. Että se oli tosi. Kyllä pyhä henki on ihmeellinen, kun se nostaa sulle sen sanan paikan siinä tilanteessa, kun sä, minkä sä tarvit, että se kantaa ja vie eteenpäin. Reema-sanaksi sanotaan. Joo, joo. Se oli semmoinen. Se oli siihen. Ja se on kantanut sua tähän päivän saakka. Kyllä. Se on sulle rakas paikka. Ex-criminals. Yksin taakkaa suurta painavaa, kuljetko sä tietä, jolla pelko asustaa? Kamppailussa tässä uuvut aina uudestaan, Jeesus voi auttaa. Häntä vaan. Hän on auttava, pyynnöt kuuleva, uskollinen. Kun hän rakastaa, toki olla saa onnellinen. Kun sä kuulet kutsun, muista mistä avun saa, käy hänen luokseen, hän sua jo odottaa. Murheen sekä tuskan ehkä tunnet painavan. Huominenkin päivä näyttää vanhaa kertaavan. Jos vain silloin kysyt, eikö muuta tietä näy, Jeesus voi auttaa. Nyt sen sai jo käy. Hän on auttava, pyynnöt kuuleva, uskollinen. Kun hän rakastaa, toki olla saa onnellinen. Kun sä kuulet kutsun, muista missä avun saa. Käy hänen luokseen, hän sua jo odottaa. Käy hänen luokseen, hän sua jo odottaa. Ex-Criminals, isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. Eero Manninen, Lohja, Lojo ja nykyään missä? Karkkila. Karkkila, niin se. Mä olin Karkkilassa kesällä. Kesällä olin siellä. Niin oli. Hän olisi musiikissa. Olis niinkö se oli? Joo, joo. No, kun mä katsoin, sen takia se menikin hyvin. Se Mimmi laulu siinä, se oli siinä bändissä vai? Joo, joo. Joo. Mikä bändi se nyt olikaan? Siis se oli vaan Karkkilan helluntaiseurakunnan. Okei, okay, joo, joo. Suntalaisia, siinä mitään. Karkkilan helluntaiseurakunnan juutalainen. Joo. juutalainen bändi. Se oli sellainen extempore, mä sain ollut mukaan siis, se oli kiva. Okei, mutta nyt on hangen kautta tultu takaisin Herran syliin, voisiko näin sanoa. On hanget korkeat ja nietokset ja heittäydyn polvilleen. Niin, ja mikä on dementikko ja joululla muistaakseni?
Mä en muista. Demetikkojen joululaulu, koska meillä on joulu. Joo, kyllä. Okei, mennään eteenpäin ja elämä alkoi valo paistamaan. Minkälainen se polku takaisin oli sitten sinne terveyteen ja raittiuteen ja ihmissuhteet kuntoon? Niin ja kauan siitä nyt on sitten jo. Mm. 2011 kevät. No niin, ja nyt 2023, niin, niin 12 vuotta. 12 vuotta. Joo, aika menee pikkelään. Kyllä. Miten se lähti se prosessi siitä käyntiin? Mitä siihen elementtiin kuuluu? No, totta kai realiteetti oli se, että mulla oli niinku aika vuosia siinä niinku sitä päihdetaustaa nyt ja nuoruus ja lapsuus ja kaikki, niinku, että oli sellaista, että ei ollut kauheasti päässyt rakentumana ja päihteillä oltiin saatu niin kuin psyyke aika matalaan kuntoon. Mites talousasiat oli siinä vaiheessa? No siis ei niin pahat kuin olisi voinut kuvitella. Niin. Et mulla ei ollut niin kuin mitään ihan jäätäviä velkoja siinä, mutta oli kuitenkin mennyt luottotiedot ynnä muuta. No, ehkä joku parin tonnin velka, joka sitten joskus siitä sit sain aika niin kuin vähällä vaivalla hoidettu. Velathan muuttuu saataviksi, kun tullaan uskoon. Näinpä. Joo. Joo, ei taloudellinen ei ollut niin paha, mutta sitten psyykkinen oli niin kuin sitten mennyt aika hyvään. Että se on erikoista, miten, kun mä mietin sitä, että kun Jumala on ihmeellinen. Mm. Et meitä on niin erilaisia ihmisiä, jotka tullaan uskoon. Yksi tuttukin tuli, niin kuin, yksi ystävä, niin kuin, että sillä oli kaikki kunnossa. Sillä oli talot, autot, moottoripyörät, kaikki kunnossa. Ei mitään puutoksia, mutta sitten se vaan yksi päivä löysi itsensä tallista. Tilassa, missä ikään kuin hänellä ei olisi mitään, ja Jeesus pelasti siellä. Mm. Mutta itselle sitten taas ei mikään ollut kunnossa. Niin Jumala kuitenkin kaikki osaa käsitellä jokaista meitä niin kuin silleen, kun tarvii. Mua ihmetyttää se, että mun isähän oli silloin siinä tutussa seurakunnassa jo, missä mähän olin ollut siinä nyt silloin 2007 jo sen vuoden itsekin. Mutta se ei kuitenkaan ollut itsestään selvää, että heti nyt kun Jumala valtavalla rysäyksellä niin kuin ilmestyi mun elämässä ja vapautti päihteistä, että mä olisin heti tajunnut, että no niin, nyt aletaan käymään seurakunnassa ja kaikki on niin kuin, ei se lähtenytkään ihan silleen niin kuin automaatiosti, että löysin itteni sieltä omasta pienestä kämpästä niin kuin ihmettelemästä, että mitä tässä niin kuin elämässä nyt pitää tehdä ja rukoilin siellä tietenkin ja rukouskaan ollut helppoa, että se oli jännä, että niin kuin Jumala silleen näytti, ohjasi tällaisissa pienissäkin asioissa tavallaan. Mä muistan kerran olin siinä, niin kuin, että mitä mä nyt oikein teen, että miten tästä pitää mennä. Mietin, että jotain Jumala niin kuin osasi vaan silleen niin kuin pikku vauva, niin kuin, että äiti maitoa tänne nyt. Sitten mä tiedän, että Jumalan henki oikein johdatti mulle sellaisen vanhan seurakuntalehden. Ne oli lähettänyt kaikki ne vuodet mulle sitä pientä seurakuntavihkosta. Ja mä olin säästänyt sinne. Kaivoin sellaisen ja Markus Sainion teksti oli siellä tällainen, että rukouksesta, että sä voit rukoilla Jumalaa näin, että Herra, auta minua rukoilemaan. Ja mä olin, että jes, tää oli just hyvä neuvo mulle. Mä laitoin sen, mä olin, että auta mua rukoilemaan, Herra. Ja siis tää kuulostaa niin naurettavaa tavallaan, mutta se oli niin ihmeellistä, kun valo olisi syttynyt päälle, että nyt on tiistai. Sitten mä ajattelin, että tiistaisihan seurakunnan rukouskokous. Mä soitin iskelle, että vieläkö teillä on ne rukouskokoukset siellä. Ja kuvitelkaa, että luulisi, että normaali täysjärkinen ihminen tajuaisi ton itsekin, kun sä oot käynytkin jo vuoden siellä. Mutta tähän tarvittiin sellainen Jumalan ihmeellinen puuttuminen jo tässä kohtaa, että ottaa kädestä, että tulee ja mene. Sitten iskä otti mut sinne kyytiin, sinne seurakuntaan. Mä olin kuitenkin sitten sellaisessa kunnossa, että mä en pystynyt katsoa ihmisiä silmiin. Että mä olin niin rikki sisäisesti. Mutta siellä mä aloin sitten käymään ja ihan tämmöisillä näin pienilläkin, tavallaan pienillä, mutta isoilla jutuilla niin kuin Jumala niin kuin lähti viemään eteenpäin ja pikkuhiljaa siitä sitten eheyttämään ja kasvattamaan ja monen erilaisen tällaisen kautta sitten. Luit sen Raamattua paljon ja vietit sen aikaa, kun Raamatussa sanotaan, että me kasvetaan niin kuin halatkaa sanan väärentämättöntä maitoa, että sen kautta kasvaisitte sitten vastukseen. Joo. Mä oon siis ollut kova lukemaan ihan jo lapsuudessa. Ja jossain vaiheessa mä aloin lukemaan kyllä tosi paljon Raamattua ja muutakin hengellistä kirjallisuutta. Että juu, kyllä, luin paljon. En tiedä missä kohtaa, sitä en pysty muistamaan, että kun jos tuossa kohtaa oltiin vielä tolleen, että ei tiedetty, että pitää lähteä päästä seurakuntaan, niin jossain kohtaa kyllä aloin lukea aika varmaan niin kuin tosi paljon sitä, että joo.
Entäs sun kutsu? Tuliko sulle selväksi, että minkä herra haluaisit valmentaa? Toi on paha. Yksi Manuel Rautalahti aikana yhdessä raamattutunnissaan toi tällaisen lauseen, että kutsumus, raamattu avautuu ihmisille hänen oman kutsumuksensa mukaisesti. No niin. Ja mä olin silleen, että vautsi mikä lause, tää on niinku mulle. Mutta mä vieläkin vähän niinku huudan Jumalan puoleen, että herra kirkasta mulle nyt sitä mun kutsua, että niin. Mä en niinku oikein tiedä. Mä tiedän vaan varmoja asioita sellaiset, että mähän soitan kitaraa ja lauluja, teen lauluja. Ja sitten joskus mulle välähti, mä katsoin mun lauluja. Mä olin, että hetkinen, nämähän on ihan evankelioivia lauluja. Että ei nämä ole niinku suurin osa. Niin mä ajattelin, että no ehkä siinä voi olla jotain sellaista, että vähintäänkin mä sitä evankeliumia sitten niinku niillä lauluilla vien eteenpäin. Rene Laulainen tulee mieleen nyt. Terveisiä Renelle. Joo. Olisiko täällä nyt sitten näitä työjatkajia Lohjasuunnalla? Kyllä evankeliumin, kaikessa evankeliumin työssä on ollut niinku aina mukana, kun on niinku järjestetty ja pyydetty, niin ihan ehdottomasti lähden. Ja sanotaan näin, että kun lähetystyöntekijät niinku tulee kertomaan niiden niinku lähetystyöjutuista, niin tiedätkö, silloin on niinku Emmauksen tien kulkija, että eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän selitti meille kirjoituksia, niin on siellä varmaan sellaista lähetyskutsun kipinää ja poikastakin. Ja kyllähän mä sitten palvelen sanassakin seurakunnassa, että on siinä niin kuin sitäkin sitten. Mikä sulla on ollut viime aikoina tärkeä raamatun paikka? Mitä Herra on puhunut sulle? Nyt ollaan vuoden 2023 alussa. No se on ollut varmaan siellä Filippiläiskirjan 4. luvussa, niin kuin jakeet sieltä niin kuin 6-9, mutta se, missä niin kuin sanotaan, että heittäkää kaikki murheet. Joo, älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntöinen rukouksella anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Kyllä. Kato, tässähän se oli jo auki. Joo. Toi on aivan valtava. Sitten se vielä niin kuin ne 4 jaetta siinä, mitä siellä on niin paljon. Ja Jumalan sisältä. Rauha, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi, on varrella teidän sydämen ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Joo, aivan. Sydän kyllä. Ja ajatukset. Eikö? Joo, aivan valtavaa. Säkin oot nyt sitten saanut sen rauhan. Ja. Joo. Hoho. Taisteluita on kyllä tietenkin, mutta se on sitten eri asia. Aina, että koska liha on heikko. Joo, joo. Jeesus sanoi, että tahtoa ihmisellä on, mutta liha on heikko. Joo. Mitä sä haluaisit sanoa tuonne vankilamaailmaan, kun siellä kuunnellaan tätä, niin mitä terveisiä sinne vankilaan? Ja siellä on moni voi olla samassa tilassa kuin sinä, että ihan väsynyt ja kaikki. Onkohan siellä enää mitään tuttua, vai onko kaikki kuollut? No, ei se mitään, mutta siellä on elävät kuulee tänään. Siellä, joo, elävät kuulee vielä. Ottakaa raamattu käteen ja lukekaa. Se on mun. Siellä kun on, siellä on aikaa lukea. Siellä on monelta kuullut, että monelta kuullut, joka on ollut vankilassa, joku on tunnet, että ottaa tuosta raamattuja. Ja sitten kun on niin kun alkanut sitä lukea, niin se on vaan ollut, niin kuin, että ihme tapahtuu. Että se on tosiaan, että usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Että sen mä sanoin, että sieltä löytyy toivo ja niin kuin, ei voi kuin ihmetellä. Ei mulla varmaan muuta viestiä sinne. Ja sielläkin on, linnassakin on joka viikko yleensä sunnuntaisin kirkonmenot, että kannattaa käydä sielläkin, jos nyt vaan pääsee, kun on osastoja nykyään, missä on, kyllä tämä radio saattaa kuulua, mutta ei pääse edes kirkkoon, vaikka haluaisi. Yleensä niillä osastoilla ei ole lopuikään, mutta kuitenkin. Tuo on mäkin ollut semmoisessa paikassa, mistä ei päässyt kirkkoon, mutta sitten kun pääsin, rupesin käymään. Joo. Vai lähetys kutsua evankeliumin työtä ja soittamista Jumalan kunniaksi, siinä ne on sitten. Niin. Että sulla on niinku tavallaan edessä vielä tämä ehkä tämmöinen päätyökenttä. Olisiko nämä ajatella, kun sulla kuuntelee? Varmaan joo. Mites nuo ihmissuhteet? Ihminen yleensä tulee päihteistä vapaa, niin eka on raittius ja sitten pitää saada se raija siihen kainaloon. Mites sulla nämä? Onko raija löytynyt jo? Onko raija? Ei ole niinku löytynyt vielä. Oletko katsellut edes? No, olen yrittänyt katsella jo. Mikä se on kristillinen deittisivusto? Niin, valo. Mä olin 2 tuntia. Valo. Mä lähdin heti. Ei toimi mulle. Sä panit kädet ristiin, sanot vähän ylempää. Mä olin 2 tuntia, että en mä pysty tähän. Tää ei ole mua varten. Jotenkin se on niin kuin toi nykyään noin deittisovellukset. Mä en ole koskaan niitä edes käynyt, mutta niin kuin eikä tarvitse. Ei, sunkin on yhdellä rukouksella. On naimisissa, mutta kuitenkin niin kuin, jotenkin tuntuu vieralta tuommoinen.
Löytääkö ihmiset sitä kautta? Mutta oletko kaivannut? Monellehan se on oikeasti se kipein paikka, se ihmissuhde. Totta kai on kaivannut. Helppohan mun on sanoa, kun mä rukoilin, niin meni pari kuukautta, niin mä löysin vaimoa. Mm. Niin toiset rukoilee vuosia, eikä tapahdu mitään. Joo. Eli tämmöistä, että vielä sinkkuna pyörit. Joo. No meidän ohjelmassa oli tämä, mikäs tämä oli tämä? Miro. Me kehuttiin sitä kovasti, niin seuraavaksi se vaimo tuli sitten meidän haastatteluun. Siinä tapahtui sitten tämmöinen rukousvastaus. Okay. Joo, muistatko Miro? Tuohinen nykyään. Okay. Se oli semmoinen iloinen homma. Kehuttiin, että on komea mies täällä, että nyt rukoilkaa sille puolisoille. Tämä on niin kovin komea, mutta tämä joku voisi ottaa. No eikö, sydämen pitää olla mukana, eikö se niin ole? Todella. Ulkonäkö kuluu kuitenkin ja väsy. Se on kyllä kumma, kun sitä vaimokin aina kato harmittelee. Kun me miehet, niin meille tulee vuosia, niin me komistutaan vaan. Naiset vähän tuppaa kulumaan. Joo. Mitäs muuta, mitä sä tässä on sydämelle sun elämässä? Et nyt sä oot onnellinen, raitis ja elämä hymyilee. Joo. Mitä sä oot nyt saanut sitten ajan kulumaan tuon Raamatun ja rukouksen kanssa ja muuten elämässä? Kaikenlaistahan tässä on, että sain tuossa vuosien varrella käydä vähän pyörähtämässä niin kuin Israelissa parin kuukauden sellaisen, en mennyt suoraan mihinkään järjestöön, menin sinne vaan tutun lähetyspariskunnan kotiin ensiksi kuukaudeksi. Olin heillä vähän niin kuin hovikuskina ja lapsenvahtina sitten kuukauden puolivälissä mä menin sitten tuonne Jacob Duncanin sinne järjestöön, sinne Trumpet of Salvationiin kuukaudeksi. Et se oli niinku jotain sellaista, niinku ehkä elämäni upein niinku sellainen kokemus, että sinne kosketus sellaiseen lähetyskenttään ja maailmaan, ja siitä olisi niinku ihan loputtomiin kerrottavaa. Ja sitten olin tosiaan 3 kuukautta siellä Raamattukoulussa Espanjassa, että nämä on tällaisia isoja juttuja ollut tässä. Ja yrittänyt sitten niinku lähteä tuohon työelämään, että siinä on ollut sellaista haastetta, että mä oon niinku rakennushommia. Rakentaja on kyllä ja näin. Ja tein tuossa kodinkoneasennushommiakin näin, mutta sitten on ollut semmoisia loppuunpalamisjuttuja tälle, että ei ollut ihan läpihuutojuttu tämä mun niin kuin nousu sitten tavallaan sellaiseen niin kuin menestykseen ja kunniaan tässä elämässä, mutta nyt viime aikoina joutunut vaan Jumalan edessä niin kuin, miettimään tällainen, ihan viime aikoina niin kuin kokenut näin, että Jumala vähän niin kuin puhuu, että et se syvin luottamus on niin kuin oltava Jumalassa, ei ihmisissä, ei edes omassa terveydessä, ei ammatissa, ei missään. Et se on niin kuin jotain sellaista tosi käsittämätöntä riisuntaa ehkä joutuu tässä käymään läpi, mutta niin, semmoisia, että on aika isossa murrospisteessä tavallaan elämä nyttenkin tässä, että niin kuin etitään sitä, että niin kuin vähän sellaista Jumalan niin kuin näkyä ja johdatusta tuossa kaikessa, että jaksaisi niin kuin tehdä töitä, että saisi leipää pöytää ja sitten palvella seurakunnassa ja löytää sellaista, että ei niin kuin joka suuntaan. Se Martta vähän voisi kuolla, se Martta ja vähän Maria enemmän. Juuri näin, kyllä. Just semmoisessa. Ihan kuule osut. Vieläksä musaa teet sitten? Joo. No saat sä lauluja Jumalalta, onko sulla ihan omia biisejä? On paljon. Miten ne tulee ne laulut? Hyvä kysymys. No kerro tilanne. No aika yleinen mulla on sellainen, mä oon ihmetellyt sitä, se on jännä, että mulle tulee usein sellainen inspiroiva sanapari. No mikä sanapari? No siis kaksi sanaa, mitkä niin kuin... Rakkaus Jeesus. Tosi usein. Niin kuin, ei sen tämä homma pari. Kun... Okei, no niin sanapari. Ei kerta kaikkea, niin... No mä voin... Kerro, biisin syntyy. Tämä kiinnostaa kuulijaa. Viimeinen on, mistä ei ole lähtenyt, mutta mä uskon näin, se niin inspiroi, mutta sellainen kuin turmi on turbulenssi. Okei. No niin. Tai tunteiden turbulenssi. Siinä on nyt kaksi. Se on niin kuin sellainen elämänvaiheesta, niin kuin mikä viimeaikaisten elämänvaiheiden... Niin kuin. Mut hei, tässä on ihan selvä, kato, miten biisit syntyy, se yksi englantilainen biisi, se Jack at the Jack, don't hold back, vai miten se menee se? Kerro. Sanaleikkejä. Joo. Niin. Sitten se on sitten jännä, kun mä oon sitten alkanut vaan kirjoittaa niin kuin biisi. Mä en pitkä aikaa nyt kirjoittanut valmiiksi biisiä. Mutta kun mä niitä sitten on kirjoitellut, niin mä alan vaan kirjoittaa. Ei mulla ole sitä niinku sellaista, että tämä on niinku tämmöinen kokonaisuus, vaan mä vaan alan jostain niinku kirjoittamaan. Yleensä varmaan soitan, tai voi olla, että mulla on niinku joku biisi pohja siinä, joku soitu kierto tai jotain.
Ja sitten mä vaan alan niinku laulamaan ja kirjoittaa ylös sitä. Ja sitten kun mä katson sitä kokonaisuutta, niin mä katson, että hyvin persoonallinen ja eriskummallinen kokonaisuus. Et mä olin vuoden tuolla Kauniaisten Raamattukoulun musalinjalla, niin siellä sitten sain ymmärtää, että mun laulut on hyvin erikoisia rakenteeltaan. Mutta niin oliko... Sanoiko ne, että niissä on Herra mukana? Siis ei ne sanonut, että ne huonoja. En mä tiedä, sanoiko ne, mutta kyllä nyt joku muualla on ainakin sanonut. Kyllä, mutta jos kyllä. Sä saat Jumalalta, niin ei ne huonoja voi olla. Niin, ei, joo. Persoonallisia ne voi olla. On. No niin. Kyllä mä uskon, että se on Herra. Taiteilija nimen erikseen. Ei. Ei jotain, eikä varmaan tulekaan kyllä. Karkkilan kauhu. Joo, kyllä. Israelissa ne antoi mulle nimen Hetz. Se oli hauska. Joo, kato kun aina, mikä sun nimi on, niin kysyin. Sitten mä olet Eero. Eero? Really? Like, Arrow? Ne aina kuulee, että se on niin nuoli, Arrow. Se kato, joo, melkein joka toinen aina. Sitten se oli se yksi Israel-niminen kaveri, siellä Jaffa-talon johtaja. Meillä on sulle uusi nimi, Eero. Se on Hetz. Okay. Niin kuin hebreaksi, niin kuin nuoli. Okei, okay. No nyt sulla on sinnekin siinä valmiiksi sun nimi annettu. Ai sellaista, että musiikki on sulle sitten tämmöinen niin kuin se. Saatko sitä kautta myös semmoinen niin kuin Jumalan yhteyttä tai pyhänkin läsnäolo tai jotain? Onko se sulle minkälainen muuta se musiikki merkitsee kuin pelkkää tekemistä? Siis onhan se tosi iso juttu. Et siinä on ollut tällainen iso painin aihe viime aikoina, kun... Mä niin kuin 2 vuotta tein niitä kodinkoneasennuksia silloin tuossa ja mulla oli kauhean pitkiä päiviä. Mulla meni kaikki voimat silloin siinä. Mä niin kuin jaksanut, mä menin seurakuntaa ihan raatona. Mä en jaksanut edes oikeasti laulaa sieltä. Mä olin semmoisessa niin pahas loppuun kuluneessa tilassa ja se niin kuin jossain vaiheessa rupesi miettimään, että ei tämä elämä voi olla tällaista. Että en mä jaksa niin kuin tehdä sitä mun pääpalvelustyötä, joka on se musiikki. Näin, että silloin kun se on niin kuin tollainen tila ihmisellä, niin ei niin kuin pysty tekemään sitä. Että sekin musiikin, se luova puoli siinä esimerkiksi, se vaatii tosi paljon energiaa ja voimaa. Että se vaan basisti ollut? En, mutta on kyllä mun passokin löytyy. Akustinen passokin löytyy. Okay. Jännä homma kuitenkin. Miten ne työt sitten voi viedä niin paljon? Onko sulla se ADHD-homma? Mulla on ADHD, mulla on kauhean vaikea tasoinen uniapnea. Mä sain ne 1,5 vuotta sitten sen CPAP-laitteen, että kyllä sinne on niin kuin alkanut löytyä niin kuin tämmöisiä syitä, mutta se on aika pitkälle päässyt jo tämä mun niin kuin loppuunpalamisprosessi. Vaihdat sen CPAP-laitteen BIPAP-laitteen. Niin. Piipabaluulalaitteeksi. Niin. Joo. Mutta mut sä oot oppinut rajoittaa nyt sitä työntekoakin. No käytkö sä siinäkin jotain? Joo, mä oon pystynyt tekemään pitkiin aikoihin niin kuin täyttä viikkoa. Ja nyt mä taas painin sen tilanteen kanssa, että miten mä ton kanssa. Nyt mä tein vähän pidempään, mä tein 4 päivää viikossa nyt viimeisen 2 kuukauden aikana. 80%. Joo. Se oli ihan kiva, kun mä jaksoin, koska en mä vielä jaksanut kesällä niin paljon. Mä kesällä niin kun tein yhden tynnyrisaunan tuolla pohjassa. Se oli kiva projekti, oli näin, mutta et se on vielä kesken löytää se sellainen oikea, että kun se on vaikea. Olen miettinyt, että pakko varmaan miettiä jotain fyysisesti kevyempää työmuotoakin niin edespäin. Että kyllä se ei se ole helppo sellainen, niin kuin tuosta noin vaan keksiä siihen, että miten tässä oikeasti pitää olla. Ei tämä hengellinenkään työ niin helppoa. No ei todella, joo. Mutta paras tie. Oo. Tuommoinen työkaveri. Ikinä vaihtaisi mihinkä. Niin. Niin, tämmöinen rukoilija. Vai sulla on semmoisia ajatuksia? Mitäs haaveita sulla on tai unelmia? Ja onko Herra puhunut sulle mitään niistä toteutumisista? Näitähän meillä pitää aina vähän olla. Joo, kyllä se nytten... Tässä oli nyt, mulla oli sellainen kulminaatiopiste elämässä ihan hetki sitten, että tuli sellainen hyvä päätös sellaiseen, oli sellainen ihmissuhde, mikä ei ollut niin kuin Jumalasta oikeastaan sitten, kävi ilmi näin. Koin, että Jumala johdatti mua siitä pois, mutta en uskonut, että kuuliko mä Jumalan äänen vai en ja näin. Ja sitten pääsin siitä samaan aikaan, kun mä niin kuin tavallaan pääsin siitä niin kuin irti, niin tuli viesti tuolta Kokkolasta yhdeltä uskonveljältä, joka laittoi sellaisen videon yhdessä mun biisistä, kun me käytiin nauhoittaa siellä. Hänelle muistiin, se on sellainen rumpali. Ja niin kuin, että se oli vaan, että sairaan kova biisi, koska pistetään purkkiin. Okay. Ja se oli mulle sellainen, että kiitos Jeesus. Tämä tuli niin kuin just oikeaan hetkeen. Eli haave on niin kuin saada ne biisit sieltä. Mulla on sellainen sen verran niitä biiseisiä, että niistä saisi sellaisen jonkun koko sen levyn tehtyä.
sehän on ollut pitkäaikainen haave, että mä oon niin tavallaan rimpullut tuo mun elämänsä just sitä, että just kun niiden loppuunpalamishetkien varrella, että eihän mulla ole voimaa niin tehdä tätä, niin ne on ollut kipuilu just siitä, että mä haluan toteuttaa sen haaveen, jonka mä uskon, että Jumala on mulle, se musiikki on niin Jumalalta annettu ja näin, että semmoinen. Jees, kiitos. No niin. Tämä Eero hyvin. Manninen Karkkilasta, että tämähän... Ei, mikä se oli? Rets. Rets. Israelin Rets. Mun tärkein, nyt kuulijoille, hei, sä tulit siellä polville sinne hankeen heittää. Kyllä. Tänään voi joku heittäytyä hankkeessa, kun epätodennäköistä. Mutta siellä ihan kotona sohvallakin saa antaa elämänsä Jeesukselle ja auton ratissa. Voi luurit päässä, sen kun aina mennä hankeenkin. Kyllä. Raamatussa sanotaan näin, että avattiin toinen kirja, joka on elämän kirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoja oli kirjoitettu tekojensa mukaan. Ja tässä, joka ei ollut elämän kirjaan kirjoitettu, se heitettiin tuliseen järveen. Mieluin polvilleen heittäytyy hankeen, pyytää Jeesusta, kun sinne tuliseen järveen joku heittää. Tänään annetaan mahdollisuus kuulijoille tulla uskoon. Kuten aina. Kuten aina. Tämä on tärkein asia. Siellä, joka tänään kuuluu Eeron todistuksen, niin eikö kannata lähteä seuraamaan Jeesusta? Täydellisen todellakin. Johdatteleva kysymys, mutta olkoon nyt tämän kerran. Tässä ohjelmassa. Rukoile mun perässä lyhyesti. Jeesus, tahdon antaa elämäni sinulle, pyytää kaikki synnit anteeksi, syntyä uudesti ylhäältä, luovuta elämäni totaalisesti sinun käsiisi. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit sydämessään Jeesuksen nimessä, ja Jeesuksen kalliissa veressä julistaa sinun syntisi anteeksi. Herra, antakoon sinulle seurakunnan, Raamatun ja uskovia veliä ja sisaria ystäväksi ja uuden elämän vaihteen sinne. Lähetä palautetta Ex-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma Ex-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.